No niin, terve taas! Nyt olisi aivan järkyttävän suuri joulualennus käynnissä Kuutin kuteissa, eli koko viikon ajan -25% kaikista tuotteista plus ilmainen toimitus. Nyt olisi ehdottomasti vuoden paras aika ostaa meikän fanituotteita, eli klikkailkahan kauppa auki linkistä ja menkää selailen. Tässä vielä speedpaintti kaupan uusimmasta designista, eli mustasta tapsasta. Niin pääsitte näkemään, miten tämä design syntyi. Toivottavasti tykkäätte. Semmonen siitä sitten tuli. Kertokohan ihmeessä mitä piditte ja muistakaa tänään 2. joulukuuta viiva 8. joulukuuta Kuutinkuteissa kaikki tuotteet -25% plus ilmainen toimitus. Tän parempaa diiliä on vaikea löytää, nyt shoppailemaan auttaa mua aivan sikana. Kiitti kaikille ja nähdään huomenna uuden luukun parissa. Hei hei!